Moikkei, tää Lykke Progressa. Tänään me pelataan vähän tennistä. Aloitetaan. Elikkä me tehdään siis 10 tiebreakki ja sit meillä on lämypanos. Ja mä pelaan siis yhtä Juliusta vastaan. Moi. Niin, aloitetaan. No niin, aloitetaan 10 tiebreak. Jep. No niin, eli nyt alkaa 10 tiebreak. Ja Julius syöttää eka. Elikkä nyt on puolten vaihto, se on 2-4. Ja mä taisin unohtaa sanoa, että se on 2 lämyä, ei vaan 1.
tilanne. Mä vaihdan nää kameroita paikkaa. No niin, eiköhän tää video ollut tässä näin. Kiitos, että tilatkaa mun kanavasta, ottaa uusia, laikatkaa mun videot, moikka!